Mie sanoi, että sinulla käy hyvästi. Mie saatko 100 metriä etumatkaa. Mie nousi rekkeen vakon, se mittamatta ollut on mut hyväskäin, kun tyttärö hirveä haasteen. Hän poppas minun käteen ja luolla pussattiin, siitä jo silleen me valmannuttiin. Tuota sie vastakin, tuota sie takaisin, takaisin. Tuohan mie vastakin, tuohan mie takaisin, takaisin. Aikanaan metsäpirtin ukot oli Laatakalla kalassa pienellä soutupaatilla, kun yllättäen nousi myrsky. Paatti alkoi keikkumaan ja ukot pelkäsivät hittolainen, tää kaatuu ja myö hukutaan. Kävi paati pohjalle polville rukkoille. Voi siellä taivaan ukkoilla. Vaan nyt jos tuulet kylmetät ja meidät elävänä maihin päästään, niin talvi on tullut ja silko jää. Niin me pannaan herneitä kenkiä, tehdään pyhiinvallon matka Valamon luosta. Kui käkään kukaan se tuul tyyppi. Ukot pääski maihin. Ja sit nappas talvi ja silko jäät, niin hyö muistit mitä olin luvannut. Laittoivat herneitä kenkiä ja lähtiin menemään. Pääsin parsattaa metriin rannasta, mutta onnekas se toista. Miten siellä vielä jaksat mennä, niin on varpaat on herneistä jo veri. Ja toinen sanoi, ei minulla ole mitään, että me keitin ne herneet. Aamus siitä valkeni, minun naama vähän kalveni, kun herneyksen kauhion mirhuomaus. Pienu vieressä sanoi, mut silloin äikin kalotin ja orvoo jokkeen pitkinäksiin seilaa. Tuota sie vastakin, tuota sie takaisin, takaisin. Tuohan mie vastakin, tuohan mie takaisin, takaisin. Jatkosodan aikana tulivat uudet alokkaat rintamalle ja Vääpeli laittoi sitten Horsu edessä pojat riviin. Ja kysyivät, onko teidän joukossa ketään, joka olisi tehnyt suutarin töitä. Nyt tarvittais suutaria. Puolipojat on puhunut. No karjalaispoika, kun oli vähän suikkutuoteeltaan, niin ajatteli, että helpommallaan siellä pääsee verskassa kuin etulinjassa. Nosti käyn ylös. Joo, suutari. Ei ollut ikänään tehnyt suutarin töitä. No ei muuta kuin parakin perälle vaan puolipohjaan naulaamaan, kun tuli pommi katosta läpi ja jäi siihen lattialle. Poika katsoi pommia ja sanoi, asioot suutari ja mion suutari. Mut jos siet ois suutari, niin miekään en vois enää suutari. Jos joudut rekkeen evakon, niin muistattevat ottaa nyt tarkkaan kasson kieleen aaseen. Kas tytäri suu tässä näin, äiti jäntää vastaan päin vaikka sonna. No hemmiä kun noin. Tuota sie vastakin, tuota sie takaisin, takaisin. Tuohan mie vastakin, tuohan mie takaisin, takaisin. Muistatteko te, mitä yhtäläisyyttä on, kun se 30 vuoden takaisella EU-budjetilla ja evakkoreilla?